Terveisiä Helsingin muotimessuilta. Täällä ollaan hulluina osallistumassa maskeerauksen SM-kilpailuihin, eli Suomen mestaruuteen kilpailuihin. Täältä löytyy teemalla Dynastia. Täällä on mun tämmösiä fiiliskuvia ja täällä on mallini Jopsu, josta tulee tietenkin hetken päästä upea. Tähän tyyliin mennään. Krokotiilin vihreää ja kultaa ja kaikkea ihanaa 80-luvun tyylistä. Pakko oli osallistua kilpailuun, koska aiheena on Dynastia. Ja mä oon Dynastiassa töissä. Se oli vähän niin kuin jotenkin pakko. Vähän reflaan tästä valoa tonne. Tää myös toimii reflenä tää meidän kilpailukansio. Mut kilpailu alkaa kohta. Pitäkää peukkuja ja sit kohta nähdään, että miten kävi. Mestaruutta sitten kisattu. Tässä on lopputyö, tai lopullinen työ. Vihreä kulta. Suomen oma elomeena, Ghost Dynasty. Oli aika jännää, toisaalta kivaa ja sitten oli myöskin erittäin opettavaista. Mulla oli niin huippumalla, että ei tästä voi mitään muuta kuin voittaa. Kiitoksia kaikille osallistujille.